Synttäreille. Kiitos. Kiva kun pääsit. Olkaa hyvä. Saa ottaa. Saanko esitellä George? Tervo. Ville, sain kummisata. Hauska tuntua sua. Rasse. Vaada. Joo, toi on tosi hyvä. Syöppä lisää karkkia, niin saadaan nauhalle. George, tuu kattoon! Kuvaa tää! Täysikuu! Ei, täysikuu! Onks sulla kaikki hyvin? Haastan sinut kaksintaisteluun. Tanssitaisteluun! Round one, fight! You win! Round two, fight! You win round three, fight! You win! Kiitos! Sain typerä ihmissusi! Mitä? Sä olet parantunut! Etkö? Vähän tunnenkin sut! Sä oot se Boris! Vanakaan!